No niin, siinä Sami yrittää juoda 3 olutta samaan aikaan. No niin. Samaan aikaan. Kyllä. No kun yhteen tuoppiin laittaa. Me otetaan vähän aikaa, että tasaantuu. Ei tässä ole enää kuin 2,5 minuuttia aikaa. Ota siitä, pistät bisseen sekaan vittu. Bisseen sekaan. Niin, kun vaan. Niin kun se et osaa kaataa saatana. Turpa kihama. Onks toi käin pizza vittu? Mikä? Joo, Se ei saa ikinä nauraa. Hei, 2 minuuttia aikaa. Yrittäkää saada nyt Yrittäkää nyt kuohuu saada siitä. Okei, hei, juot sen nyt ja vedät ton 1 bissen sit loppuun. Ai ykkösen vaan. Joo. No kai se nyt pitää. Mistä on vahtit osan puket sen? Ei pysty. Liian, onko hapokasta? Juopo boys, 500 ei oikein nyt. On iskus tänään. Ei oikein. Ei oo tänään iso. Ei toi kiinnostaa tänään oikein. Mä oon niin paljon kohta vittu 5 päivää putkeen vittu. Eihän se. Ai ei kiinnosta. Ei. Lihapullat on kohta tulesta. Ai. Ai tästä tuli joku läppä. Pelasta pullat, älä paista niitä. Käydäänkö katsomassa? Jos me otetaan. Kai se nyt pitää katsoa kun siellä... Vittu jätkä poltti meidän. Ai vittu! Poltit pullat. Ei siis tästä tulee paras tupepätkä ikinä vittu. Nähtää oikein bisseen miehimen ykkösellä vittu. Joo. Hyvä et sä et saatana... Pitikö se laittaa täysille se levy? Vittu totta helvetissä. No totta vittu lämpenee nopeammin. No rasvat lentelee. Hyvä vittu selväksyötä vatson. Niin. Homoko. Ai vittu! Te voit syödä ihan rauhasti. Olkaa ryyppi boy, 1500 hiljaa. 1500. Joo. Laittais mä kaljaa sen. Et laita, no niin! Palaneet pullat ja bisse. Ota sitä. Kuuntele. No niin joo. Kuunnelkaa sitä ritinää. Pätkää tulee bojat lisää vittu. No palanaa pulla, se ehtikää vittu. Kuka se huusi? No se oli käki. No helvetti. No vittu käki. Anne lautanen. No niin muistilähes täynnä, nyt mä lopetan tän. Joo. Jatketaan mun puhelimella, että meillä on asennus siltä. Joo.